Привет, ту. Diyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneş. Esta pasca. Paino helvettiin.
Ritelin autokatsastus, hyvää huomenta. Bu nedir ya? Benim hasta annem var. Görürse perişan olur ya. Bırakın beni gideyim abi ya. Oot sä melkoinen seppä, jos sä tästä jotain naimista saat. Joo. Jumalauta! Saatana! Ei tästä tuu mitään. Ei tästä tuu jumala poikasi eikä mun ihan. Tää se on. Ei mikään katsastus päätty näin onnellisesti. Haista vittu! Kevää. Thank you.
sanoa vaan muuta. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Hei, ei kato, en mä korjaa mopoja. Ei kun, YKK, ne, ei, kyllä se varmaan auto on. Mä katsoin, että se on mopo ensin, joo. Sori, ei mitään. Haista vittu! Vain vittuu, saatana. Voi vittu!
Mm-hmm.